voitaisiin aloittaa ihan tuolta alusta, että miten Akkaje on alun perin saanut alkunsa? No se oli oikeastaan sun syy, eikö vaan? Mm. Mä olen soittanut jonkun aikaa jo avainviulua. Se on mulla niin kuin kakkossoitin ja sitten mä innostuin semmoista bändistä 75 Öre, jossa on avainviulu ja sello. Ja sitten mä en tiedä ketään sellistiin, mutta mä tiesin, että Iida on soittaa alttoviulua. Sitten se oli jotenkin tarpeeksi lähellä. Samat kielet kuitenkin oktaavia korkeammalla. Mutta... Me oltiin siis koulukavereita tuolla Sibelius Akatemiassa. Tämä oli joku 2009. Siitä se kaikki lähti. Ja silloin me ei tiedetty kyllä yhtään, mitä me ollaan, mitä ruvetaan tekemään, mutta tässä se on kehittynyt viimeisten vuosien varrella. Missä vaiheessa tämä sitten tuli mukaan tämä suomalaisista kansantarustoista aiheet, tai nämä aihepiirit? Silloin ihan aluksi me varmaan tehtiin aika paljon semmoista vaan soundillista kokeilua, että et testailtiin jotenkin, että miltä nämä soittimet ja meidän äänet soundaa yhdessä ja lähdettiin siitä. Ja sitten me kokeiltiin jotain tämmöisiä niinku perinnemelodioita, kantele- ja jouhikkosävelmiä, semmoista minimalistista hinkutusta, joka selkeästi niinku tuntui toimivalta meille. Ja sitten siitä lähtien niin myös sitten jotenkin noin kansan tarinat ja semmoiset alkoi tulla mukaan, mutta erityisesti 2015, kun me ruvettiin tekemään käytännössä näitä niinku uuden levyn biisejä, niin silloin me mentiin tuonne suomalaisen kirjallisuuden seuran arkistoon ja lähdettiin siitä, että minkälaisia tarinoita ja kertomuksia löytyy lapsiin ja lapsuuteen liittyen. Ja sillä tiellä ollaan. Haluaisitko te, anteeksi, kertoa vähän enemmän, että miten paljon niin kuin tuolla on tutkimusta ja tutkimusta takana? No, mites paljon? Siis on niin kuin, silloin tosiaan 2015 oltiin arkistossa ja tutkittiin kaikenlaista, löydettiin ihan hirveästi siis materiaalia, joista suurta osaa me ei sitten, mitkä ei ole tuossa meidän levyllä, että sitä oli niin kuin semmoista tunnelmaa löytyi tavallaan aika paljon sen ympärille ja sitten pikkuhiljaa alkoi valikoitua, että mistä aiheista me lähdetään tekemään biisejä. Ja varmaan aiheitakin oli paljon enemmän, mutta et siellä on semmoista, niinku, ei ehkä niin niinku akateemista tiedonkeruuta, vaan enemmän jotenkin fiilistelyä, että vau, mikä storia, mikä henkilö. Ja jotenkin kaikki tällaiset kummallisuudet rupesi kiehtomaan meitä vahvasti. Ja eikä sen jälkeen, että se oli se... Muutamat kerrat me siellä arkistossa käytiin ja sitten se oli niinku se, mitä me otettiin ja sitten ruvettiin itse. Tai sen jälkeen sitten on ehkä niinku kirjallisia, jotain tämmöisiä kirjallisia lähteitä on niinku tullut luettua ja etittyä uusia tekstejä tai inspiraatioa. Ja musta tuntuu, että se on pitkälti semmoinen suunta, mitä me aiotaan niinku kehittää lisää kyllä myös kohti seuraavia muuttuja. Tosi mielenkiintoista, kun nyt ollaan näistä tarinoista puhuttu, niin minkä tarinan itse ehkä nostaisitte sit ylös tuolta lastenkeräjälevyltä? Tietysti se nimikkoraita, mutta syntymä. Se ehkä voisi olla aika kiinnostava. Nämä tämmöiset entisajan loitsut on usein aika kiinnostavia ja hyvin satanistisia. Sieltä löytyy vaikka minkälaista, mutta synnytystaika, tämä nyt tulee tämmöisen vapaan muistinvaraisen kerronnan myötä, mutta tämä oli suurin piirtein se, mitä me löydettiin. Eli kun synnyttävä nainen on synnytystuskissa ja vauva on niin kuin tulossa maailmaan, niin siinä kohtaa tarvitaan hevosen hikeä, jota uutetaan viinaan tai kahviin, ja sitten sitä juotetaan tälle synnyttävälle äidille. Ja samaan aikaan sitten, tai kun hän on nämä hiet saanut juotua, niin
hevosen länkien läpi, jotka on aina tämmöinen niin kuin klassinen mystinen väline, niin tämä synnyttäjä pujotetaan hevosten länkien läpi 3 kertaa ja samaan aikaan luetaan Isä meidän -rukous takaperin 3 kertaan. Ja tästä lähti meidän syntymä. Joo, mites toi itse musiikin kirjoittaminen sitten noiden tarinoiden taustalla, että esimerkiksi jos puhutaan nyt tästä lastenkeräjälevystä, niin miten esimerkiksi tälle levylle niin tämä musiikki on kirjoitettu? No meillä ehkä usein jompikumpi aloittaa jollain aiheella, tai että me ollaan vähän jaettukin sitä, tai että kun löydettiin ne aiheet ja teemat, niin sitten me ehkä muistaakseni vähän jaettiin, että kumpi tekee mitäkin aluilleen, mutta sitten tosi varhaisesta vaiheesta niin tehdään yhdessä. Mm. Ja ollaan myös tosi paljon tehty sanotuksiakin ja ihan biisejä silleen tosi yhdessä alusta alkaen. Mm. Jotenkin aika pitkiä prosesseja on usein ollut nämä niin kuin kappaleiden synnyt jotenkin, että joku aihio pyörii aika pitkään ja sitten testaillaan niin kuin sitä, että minkälaista soundia me halutaan siihen ympärille. Ja sitten varsinkin nyt tämä niin kuin tämän kyseisen lastenkirjalevyn matsku alkaa olla tosiaan varhaisimmat jutut on sieltä vuodet 2015 jo lähtenyt niin kuin kehittymään, niin siinä on ehtinyt tapahtua kaikenlaista. Ja sitten vielä studiossa ja studion jälkeenkin ollaan niin kuin kehitetty sitä vielä niin kuin isompaan suuntaan, että mitä se on ollut pelkästään silloin, kun ollaan aloitettu niin kuin 2 laululla ja avainviululla ja alttoviululla. Et siinähän on sitten lopulta aika paljon kaikkea sälää kertynyt. Mainitsit tuon studion, niin millainen kokemus toi levytysprosessi oli tällä kertaa? Se oli tosi hyvä. Me oltiin siis tuolla Lammaskallion Audion studiolla, mikä on ihana paikka. Niin oltiin siellä siis helmikuussa 2020, eli just ennen koronaa, ehdittiin käydä äänittämään niin kuin pohjat. Mm. Ja sitten me jatkettiin aika paljon, että me tehtiin sitten kevään aikana tosi paljon itse vielä äänityksiä siihen lisäksi. Joo. Ja meillä oli tosi hyvä tiimi, Selma Savolainen, jonka kanssa me ei oltu ainakaan niinku yhdessä tehty aiemmin töitä. Niin hän oli meillä tuottajana ja sitten Joonas Saikkonen äänitti. Ja se oli semmoista jotenkin aika saumatonta mun mielestä se meidän toiminta studiossa, mutta sitten just myös sen jälkeen me ollaan tehty paljon, niin kuin, että kaikki 4 on osallistunut myös siihen tuotantoon ja jotenkin on istuttu jopa 4 siellä studiossa vielä leikkelemässä ja miettimässä, että mitä tähän tarvitaan. Että siinä on niin kuin paljon semmoista aikaa ja tilaa ollut kehittyä. Yhdellä jos toisellakin bändillä on ollut keikoista vähän taukoa, mutta miten teillä on, mutta te olette kiertänyt esimerkiksi Saksassa, niin miten tämä kaikki, mistä te olette nyt kertonut, niin miten te niin kuin siirrätte sen tuohon live-tilanteeseen? Se on aika hyvä kysymys. Mm. Me ollaan tähän mennessä pitkälti, ja tosiaan kun nyt keikkoja on ollut vähän mahdoton melkein tehdä viime aikoina, ainakaan isompia, niin me ollaan tehty pitkälti sellaisia akustisia tai melko akustisia, tai että se ei ole ollut kovin semmoista niin kuin muokattua. Mm. Niin nyt me saa nähdä, kuinka pitkälle niin kuin me viedään tätä livenä kaikkea mönjää, että kun se kiinnostaa se kaikki muukin, mitä me saadaan pelkästään niin kuin livenä aikaa. Siinä on myös tosi paljon itse asiassa, mitä me pystytään tekemään livenä meidän soittimilla ja lauluilla ja jalkojen polkemisella ja ties millä helyillä ja romuilla. Mutta lisäksi on kyllä suunnitelmissa ja tässä niin kuin ollaan toteutettukin vähän jo siitä niin kuin laajennuksia.